Slap Monopoly! Slap Monopoly! Slap Monopoly! Mua Suomi Rap on auttanut käsittelemään asioita ja näkemään, miten eriarvoinen maa tää Suomikin on. Jävällä on testaan katu, jävällä on boulevardi, jävällä on... Mä oon ollut mukana järkkäämässä tätä parina vuonna. Nyt en oo töiltä kerännyt. Jävällä on tonti, hotelleja joka paikassa. Voisin käydä hakemaan meille jotkin juomat. Hotellista hotelliin, annat mulle sitä velkallissa. Mitä vitu järkeä, tätä toki peli on enää jatkaa. Eikö tää ratkeni on saa puhista täällä jo kaikki messa? Sulla on monopoli koko vitu paska peukalo. Sä oot tosi tutun näkönen. Sulla on koko vitu paska ennalta ratkaistu. Oikeesti. Mä ollaan nähty jossain, ihan sole. Oikeesti, jossain, missä mä ollaan nähty? Oikeesti. Sori, tossa oli vähän jono. Kiitti. Kato. Smoothiin nähdä jäbää. Onks toi sun muijas? Ei, me ollaan frendei. Niin siis, tässä on Otto, Maria. Otto. Pirisellä on bileet. Mä oon nyt... Lähtekää messiin, bileet. Okei. Okay. Joo, nyt mennään. Mennään. Vittu hyvät bileet.